Terve! Mä oon Marko Välimäki Kiinteistömaailmasta. Tultiin taas tänään tänne Aurinkolahteen. Meillä on tilava, valoisa kaksio tarjolla. Lähdetään kattoon. Hissillä päästiin kätevästi tänne neljänteen ylimpään kerrokseen. Todella valoisa, hyvin pidetty, vuonna 2004 valmistunut asunto, jossa on kiva pohjaratkaisu. Keittiöstä aukeaa tähän olohuoneeseen viihtyisät tilat ja päästään sitten kätevästi myös tuonne aurinkoiselle lasitulle parvekkeelle. Asunnon ikkunoista tulvii valoa ja tässä onkin ikkunoita peräti kolmeen eri ilman suuntaan. Tämä on tosi kysytty sijainti täällä Aurinkolahden Sulvikin kadulla. Ja tässä on vielä kaupan yhteydessä mahdollisuus ostaa oma autotalliosake, joka mahdollistaa tietenkin sitten oman auton säilyttämisen tämän saman talon alakerrassa omassa autotallissa. No niin, tultiin tänne asunnon parvekkeelle, lasitettu iso parveke ilta-auringon suuntaan. Tietenkin kun ollaan ylimmässä kerroksessa, niin näkymätkin on tosi valoisat, avarat ja pitkälle. Eikö se ole ihan makea, että merikin pilkotti tuossa takana? Nähdään näytöllä.